Äijät, meillä on ollut ihan loistava pätkä tähän asti. Ja on ollut hieno nähdä, miten kaikki on sitoutunut meidän yhteiseen asiaan. Mut nyt on se aika, kun kaikki on pelissä. Nyt on se aika, kun kaikki merkkaa. Nyt on se aika, kun meidän pitää tulla yhteen ja lähteä metsästämään sitä meidän isoa yhteistä unelmaa. Meidän Wonderlandia. Let's go!